Hän istuu ja sulattaa, puhdistaa hopean, puhdistaa Leevin pojat, jalostaa heidät kuin kullan ja hopean, niin että he tuovat hänelle, Messialle, Jeesukselle, uhrilahjoja vanhuskaudessa. Tämä on Israelin kansan tulevaisuus. Vain sen kolmannen osan, joka siitä jää jäljelle. Se katsoo hänen, jonka ovat lävistäneet, ja se huutaa avuksi hänen nimeään. Ja tämä on suoraan identtinen profeetta Sakarian 13. luvun 8-9 jakeiden kanssa. Vasta silloin Israelin kansa tunnistaa hänet, ja vasta silloin heidän asemansa ennallistuu, ja Jumala puhdistaa tuon verivelan, niin kuin hän mainitsi tuossa Joelin 4.21. Tuo verivelka on vielä Israelin kansan yllä. Paitsi messianiset juutalaiset pois lukien. He eivät tunnistaneet häntä. He antoivat hänet ristiinnaulittavaksi. Ja he saavat kantaa tuota verivelkaa. Siksi, että he aikanaan tuon messiansa hylkäsivät. On hieman tuskallista lukea ja ajatella. Samaan aikaan me rukoilemme Israelin kansan puolesta, me haluamme siunata heitä. Meidän tehtävämme on lohduttaa ja julistaa rauhaa Jerusalemille, lohduttaa ja siunata hänen kansansa, sillä se on saanut kaksinkertaisesti synneistensä. Vielä se ei ole saanut kaksinkertaisesti synneistensä. Siksi meidän tulee edelleenkin huomioida se, että tuo kansa on Jumalan silmäterä. Hän on antanut sille erityisen tehtävän jalostaa ihmiskunta Jumalan sanalla. Ja juuri siksi, että he ovat siinä olleet äärimmäisen huolellisia, meillä on Raamattu. Meillä on Jumalan ennalta ilmoitettu tapahtumasarjat myös tulevista asioista. Se, että he eivät itse ottaneet vastaan tuota sanaa, niin he ovat siinä asemassaan aivan samalla, tekisi mieli sanoa, viivalla kuin kaikki ei-messiaaniset, eli kaikki pakanat. Heidän pelastumisensa ei riipu siitä, että he ovat juutalaisia ja heidän kauttaan olemme saaneet Raamatun, vaan heidän pelastuksensa on täsmälleen sama kuin kenen tahansa muunkin. Vain Jeesuksen Kristuksen sovitustyö hyväksymistä. Sen hyväksyminen kohdallaan on ihmisen pelastus. Ja tässä ei ole erotusta juutalaisen, eikä pakanan, eikä kreikkalaisen, eikä orjan, niin kuin Paavali asian ilmaisee. Kaikki ovat pelastuksen näkökulmasta samalla viivalla. Ei ole etuoikeutettua ryhmää, joka voisi ajatella, että me pelastumme siksi, että olemme juutalaisia. Eikä ole kristittyä, joka voi sanoa, että minä pelastun omalla uskollani. Näitäkin olen tavannut tässä vuosikymmenien aikana, jotka ovat täysin vakuuttuneita siitä, että minun oma uskoni riittää, vaikka se olisikin kuinka vähäinen. Raamattu ei anna meille oikeutta puhua omalla uskolla pelastumisesta, vaan sillä uskolla, jonka Jeesus vaikuttaa, se pelastaa ihmisen. Tämä koskee myös juutalaisia. Mä luen tämän.